nyt. Hei! Mitä sä sinne oot päätynyt? Kaveri, hei tänne, älä. Eli tosiaan, hei, se on Sakka Playstillä taas ja tervetuloa Fortnitein pariin. Tällä kertaa me mennään battle-läppiä ja vähän vedetään autokilpailuilla pelleillään autoilla. Kenenkään muun kanssa kuin Veikko Kloon, wuu, sä oot siellä. Joten me vedetään kaikilla näillä autolla, mitä tunne, me ollaan kerätty. Siellä Viplässä tulee vikana, eli se kilpa-auto. Ja Veikko ampuu tosta kohtaa ja sitten se tulee kyytiä, me vedetään ympyrää tästä, semmoista kilpailuympyrää. Vedetäänks 4 kiekkaa? Juu. Yks. Bensat pitäis olla ihan tarpeeksi, tähän riittää, joten siellä menee botti. Hei hei. Joten lasketaan. Ai siis kumpaa piti mennä? Tätä näin vai sit? Siis tästä eteenpäin mennä ympäri tätä. Ai tää koko leisi vai niinku tästä? Juu, leisin ympäri. Mä tein sen radan tänne. Näitä autoteitä siis. Tuossa on toi yksi oikkari, mutta ehkä ei käytetä sitä kuitenkaan. Ainakaan vie. Joten laske 3. 3, 2. 1. Nyt. Nyt tuu tänne. Totesi heti puu meidän päällä. Sitten nyt mennään. Niin. Jaa! Tää on mun voitto. Ei sillä teka. Sä väsytät sen. Niin. Ai! Mä puhukaan sen sun kumit. Sä sabotoin sut. Tää on mun voitto. Mä tarvin tätä enemmän kuin siinä. Siinä toi trolli seinä. Mä pääsen eka. Oi! Mikä se oli? Voi, mä oon ihan surkeinen auto. 1. Se oli eka kierros. Sä oot siinä. Vähän pikku oikkari. Etkä mua äijä. Oletko se ihan jumi? Ei! No niin, se on mun. No niin, toka kierros menee ihan kohta. Bensa on aika ikävä tilanne siinä. Tää on mun voittu toka. No niin. Mä ei! Ei! Ai! No niin, mä asun ennen, Oi saamari! Tää on mun voitto. Mene! Ois voinut mennä tuolta talon sisältä. Kiva. 3. No niin, enää 1. Kyllä mä vedän tästä. Ei, botti, varo kuissa! Ei. Come on, tiikeri. Mene! Siinä välistä. Yes! Mä taisin voittaa. Sä taisit voittaa. Oli kyllä lähellä tasapeli. Viedän nää jonkin hutsin. Oish. Viedän jonkin hutsin. Viedän se tänne. Mä vien tänne. Mä vien talon sisälle. Juu. Siinä oli, eli Veikko voitti ekan roundin. Veikolle 1 piste. Wuhuu. Mene tonne ylös taas kohta. Viedän ensiksi autot tähän. Mennäänkö me nyt siis näillä... Otetaan rekat nyt. Okay. Valitse sun väri, minkä sä haluat. Mä oon sininen. Mä oon punainen. No niin. Norja vastaa Ruotsi. En mä tiedä. Eiku Norja vastaa Suomi. Suomi! No mutta ei Suomihan laitetaan. Joku laittaa ystävä. Hei, kutsu. No niin. Ehkä tää on ihan hyvin nyt. No niin. Sä voit lähteä jo. Mene sinne ylös. Juu, tää on nyt hyvin. Rekat ei oo ihan niin nopeita, mutta kuitenkin nopeita. 3, 2, 1, buu! Toi siti mun päälle, jos saapas on. Mä vedän alkukin. Sinne. Ei, siihen riipuu tää. Hei. Mä vedän täältä. Mä otan tosiaan teitä, mutta tein radan. Tässä meni hetki aikaa. Come on! Se oli oikeesti hyvä oikka, mutta se olisi surkea oikkari. Ei. Noni, eka kierros. Itsi! Tytyt! Tää matka hidastuu ihan pirusti. No mut kun rekat aika hitaita. Tyt! Mä en ole kyllä mitään radioa tänne päälle. Vois ottaa oikeesti hetkeksi. Ei kuulu yhtään mitään. No, voi siitä kuulu ehkä jotain. Mä itse mä laitan sen pois. Niin. Hiihuu! Toinen kierros. Come on, tiikeri! Ui! Ei! Mene! Nää rekat menee niin hitaasti, että mä saan sua kiinni. Ei. 3. Nyt on pakko vetää joku. Ei. Ei, mä en suostu. Oi. Mitä? Ei, mene. Sun pitää. Tää on mun chanssi. Mene jo. Mene. No niin. Käänny. Yes. Käänny. Ei. Yes. Sä pääsit. Mä jätän tän tänne. Kihut sinne voidaan. Noin. Easy driftingillä mä oon. Okei. 2-0. Veikko voitti tän. Eiku, juu. Sä oli sun toinen. Vies sinne kihut sinne voidaan. Seuraava tätä taas vähän nopeampia auto. Mitä hei? Taas se kärsi. Oi, mitä? Et sä nyt tätä hajottele. Hei, pois. Pois. Pystytkö ampu? Lähe peek, se rikkoi tota. Ihan sama. Nyt taidetaan ottaa lavautat ja sä otat tota rumemman. Oi. Ei mä sitä ota. Ei sitä ollut mun... Ei. Mä saan tää. Näissä sen tää on bens. Oh. Oi, mä otan niin paljon sitä viplässiä. Vaikka nyt sä voitat sen.
Laitetaan tuho. Ei. Noniin. Kolme, kaksi, yksi. Ei. Noniin. Sinne mä nyt oikein. Come on. Tykeri. Älä käytä aina sitä oikkaria, hemmetti. Munkin pitää käyttää siinä tapauksessa. Ui. Ui. Tää on mun voitto. Ei ole. Onhan. Mä vedän ihan tätä laitaa. Ei se pidä. Tää on sellainen rekka. Mun rekka olisi pelastanut. Niin mene. Oo, mä menin tänne. Sä menet aina sitä jotain, hei. Ei ihan aina kaita mennä sitä. No sit sä menet tuolla. Ei mennä, ensi kerralla me mennä kertakas sitä, soitaan sillä. Okay. Koska viplashit on niin nopeita. Eka. Mä sain ite. Nyt mä vedän täältä. Okei, mä sain ite. Toka. Eikä se ole eka vastaan. Kavu, miten mä voin saada sun kiinni enää? Kuitenkin näet johonkin tolppaan kohta. Onks tää vikakiekka? Ei, tää on se toka. Ei näkään mitään kahden nopeita autoja. Toka. Noniin. Mä vedän itse tää oikkari. Ei, nyt mä jäin jumiin. Yes! Pääse! Tää on mun. Yes. Tää on kolmatta. Et pidä sitä laitaa tuolla. Ei! Mene! Ei! Suomari, tää jäi tolppaan jumiin. Oi, moi moi, tää on mun! Kuulo! Ei! Ei se! Ei! No niin, nyt mene. Mä otan siihen hävetä. Mulla on vielä yksi. Okei, tässä on yksi kiekka kai vielä. Yes. Yksi kiekka kai vielä. En mä tiedä. Vedä. Vum vum vum, sakalaka bum bum. Noniin. Joo, en mä edes yritä enää. Mä tiedän, että mä häviän. Tää on easy. Nyt te... Sä voit joka tapauksessa turnaukseen. Mitä? Hiljaa. Mä ammun sun auki. Mä jätän mäkeenakki. Joo, mä otan tuon markkerin pois tosta. Seuraavana on Whiplash ja mä otan sen mun pinkin kunkuun sieltä. Ui. Mä otan mun musta. Ota sitä, juo! Se on musta! Siis, jos sä voitat, niin mä heitän sulle näitä sun päähän. Sillä juo! Voittokalja! Ei, voittokalja. ota joku auto, musta. Se on ihan hieno, mutta mulla on hienompi. Kato, oh baby. Mulla on jo siinä flare gunissa kuteja enää. Ja mistä vedetään ilman mitään? Oh, lähtö laskenta, niin ota. Kolme. Ota, älä vielä. Niin, nyt. N. Niin. K. Nee, sun mitä se menee nyt. Aika huono aloitus, niin. Aha, heti sieltä. Onneksi mulla on puusta. Ei kun niin mä piti sopia. No niin mä jäin juuri. Mä annan vähän armoa. Hei poppi. Noniin. Ei mennä siitä enää. Ekaan kierroksen. Mä ansait sitä. Mä annoin oottaa sua. Wuuu! Boostaja! Ekaan kierroksen voittajana, niin minä. Ei jää sinne! Mulla on boostit. Mä pitää käyttää niitä. Ai! Ei. Mä oon aina törmäilykuski. Ei tuu toka. Mulla on puhuta bensakin. Noni. Nyt. Tosta. Mulla on bodyspleissa. Noin kolmas. Mä oon tää kingi. Ai, mulla on pupensa! Ei. Voittopensat! Ei, mulla on pupensa! Sä voitit jokaisen näistä. Uhuhu! Mä vedän paskarinkiä täällä. Sairaan nopea. Mä pihaan sua! Kato, mä vedän drippuun. Okei, sä voitit jokaisen näistä. Mä sain muutka takkia. No, sit me voidaan vaan vähän päristetellä. Tää jää vähän jumiin. Mä heitän voittajalle näitä juomia. Hei, ei, rauhoitu nyt. Mennään tonne ylös ja nauttimään kaljaa. Juu, mennään tonne. Me tehtiin tähystystorni, mennään sinne. Me tehtiin tämmönen tähystystorni, näin se näkee koko radan. Video vasta 9 minuuttia. Vau. Mä kyllä pelleillä tässä lopussakin vielä. No niin. Mä tehtiin tämmönen kaunis torni tänne. Ei kai tämmönen rikkosmärikonta. Mä ammun ton. Ammuttu. No niin. Tää on meidän... Loppukaljaa! Ei jää! Tää on liittynyt kaljalle. Mä heitän suoraan ylös. Oi! Sinne meni kaikki. Ammutaan vielä hirvikiväärillä. Okei, sä voit. Sitten sitä tehtiin se kunnon crazy bailaukset. Me vedetään autolla törmäillä kaikkea siistiä. No niin. Let's go! Mut pitäisikö meidän tankkaa auto teka? No, paskat. Ei käytetty kaikkia autoja. Tämmönen toi punainen lampo. Taksi. Oh. Taksilla, että mä otan reka ja sä ajat taksilla mua suoraan päin. Okei, sä otat reka, mä otan taksilla.
taksi! Tilatko taksiin tänne? Niin. Stone, melkoinen sonni! Mulla on neliveto! Mulla on neliveto! Tulee turpa! Hei, vedetään kilpailu. Sä oot rekalamaan tällä. Okay. Katsotaan, onko se oikeasti niin mestari. Noni. Mennään tähän. Jip, noni. Nyt! Katsotaan, onko se oikeasti se true mestari. Oi! Mitä hittoa? Ei! Et sä voi kun... Ei kun munkin rekka kaatu. Ihan sama. Tää on vasta ekaa kiakkaa. Taas 4 kertaa. Mini! Noni. Mene! Tää menee kyllä niin hemmetin hitaasti. Ja sen takia mä tuunkin voittaa tää. Eka kiakka! Thanks. Toka kiakka! Oi saa! Yes. Toi on rekka! Se on, ongelmana on se, että sulla on rekka. Se jyrää vaan. Niin, onks tuo ollut? Aa, joo, toi. Noni. Toka kiakka. Ehkä on nopeampi, jos mä menen täältä. Juu. Koska sit mä voin voittaa sut kuulemas kiakka. Ai saakeli! Se ei näy. Se vaan tynään tohon. Sulla on ruma rekka. Haista rekkakaalia. Varo! Varo! Yes! Kolmas, noni, neljäs, noni. Oi neljäs vielä! Tässä on neljäs kiakka. Et sä voi enää voittaa. Ei. Neljäs! Tää on mun! Se on ei! Mun. Ei, niin sä voitit. Kun on tommonen pysähdys tohon. Oi, noin. Siihen jää mun rekka. Noin. Varo. Mä haluun vetää koko talon kirjastolo kakaks. Onko vedetään rekolla toi koko talon pasta. Ota se siis sun rekka, mikä se oli äsken. No vedä tolla. No mut, missä rekassa on bensaa? Se sininen, se oli mun, mä voitin sut rekkatilön. Mä haluun vetää autolla ilman renkaita. Mä vedän autolla ilman renkaita, noni. Älä nytte. Mä otan renkaat pois. Mä otan siitäkin renkaat pois. Vedetään kruisailla vähän. Yks. Eiku ajetaan nää tänne sisälle ja vedetään ne rikki, niin mitä käy täällä sisällä? Nää katsotaan, ota kato. Nyt lähtee! Tää on maatavaa, tää kyllä kärsii koko ajan tästä. Noin. Hyvin to... Haluan nähdä miltä rekka näyttää ilman renkaita. Kato Veikko, haluatko sä nähdä vähän parhaimman auto? Uutta muotia. Tulee silkkeri, silppuja koko ajan. Hyödän nää kumit tästä autosta. Kato tätä. Tää ei oikein toimi enää. Tök. Mä näen. Tää kyllä räjähtää ihan kohta. Mä räjätän. Tök. Kato. Tök. Mä pidän sitä täällä sisällä, niin tää auto räjähtää. Se lähti sinne. Onks täällä Volkswagen Singing Club? Mä vedän paskarinkin. Kruissaillaan vähän. Mä rajoitan tän rekan. Kato, täällä. Mä vedän donitsei väärinpäin. Varo sakke, tää talo alkaa kohta syttyä. Ai. Tässä justiinsa peit. Oh no. Ei se syttynyt tule. Täh. Ha, olit väärässä. Mä haluan testata tätä. Oi soi, älä. Hyvä, että mä hyppäsin pois. Älä rikosta, mulla on yksi idea. Mä heitän upgrade bentsi. Heitä upgrade bentsi mun eteen, just kun mä ajan siitä kohtaa, missä heitä. Okay. Mä boosteella ihan täysin. Noniin, droppa mulle se. Noniin. Eli mä otan tuon. Ja mä ajan tosta tähän. Ja sä heitit just tässä, kun mä oon siinä tietyssä kohtaa, niin mä sä heitit mun alas sen. Mä veikkaan, että se vaan tökkää siihen. No mut jos se tulee mun alle. Aa. Koska mä otan niin nopea auto, noniin. Sun pitää ajoittaa se hyvin. Noniin. Mä ajan siitä. Mä oon sun eessä. Ota älä... vähän, me taaksepäin edemmän. Älä sinä mun eessä, oon sivussa. Noni. Heitä siihen valkoisille viivoille, heti kun mä ajan siitä. Okay. Eli N, Y, T, nyt. Ei se kerenne, sä heitit ohi tässä, uudelleen. No kun mä haluan olla tässä eessä, kun mä en pysty kattoon, että milloin sä tuut. No sit heitit siitä eessä. Sitten. Siellä juoksi se kutti. Noni. N, Y, T, nyt. Oi! Se lähti vähän ylöspäin tolla. Kato, hei tuu kyyti. Ajetaan koko yö. Ja kuunnellaan musiikkia, copyright-musiikkia. Oota, mä vedän noin kumit rikki. Okei, vedä. Tyk! Eikö se tu pois siitä kyydistä, niin mä pystyn rikkoon. Eikö se pysty... Millä logiikalla? Tyk! Noni, tää kyllä menee rikki ihan kohdalla. Tu kyyti, mä laitan musiikkia. Mä en sitten itse kuule, mitä musiikkia täällä tulee. Oota, niin paljon, oota.
Mä oon paikalla. Ajan koko yön! Juhuu! Kruisalla! Kohta posahtaa! Älä ammu sitä! Kameleita kyllä! Kohta räjähtää! Kohta posahtaa! Ani, wow, mitä täällä varo, tapahtuu? Varo! Varo! Ai! Hei, se on mun kaunis Lamborghini! Älä ammu sua! Mä ollaan samassa tiimissä. Oota, mä haluun koittaa, että mitä käy dekoille, jos mä heitän sen auton sisälle. Onks sä dekoita? Tai siis näitä pommeja. Otetaan toi sun. Se menee läpi vaan sitten. Video on 15 minuuttia. Vois lopettaa tähän, se oli kohta 16 minuuttia. Joten, kun mä kuvataan uudesti toinenkin video, mutta toivottavasti piditte, laittakaa sitä tykkäystä ja tilatkaa kanava ja Sakke Place kuittaa. Ei mulla kai muuta. Hei!